Miten sun omat autismioireet vaikeuttaa ymmärtämistä? Mä ymmärrän paremmin niin kuin autismin oireyhtyvää kuuluvat helpommin ymmärtää niin kuin kuvia kuin sitä, kun joku puhuu, niin kuin jos joku puhuu sillä niin kuin nopealla tahdilla, niin esimerkiksi minä niin en saa mitään tolkkua eikä hahmota, että mitä siinä hajetaan takaa. Että ymmärrän niin kuin väärin, että sillä niin kuin ei tarkoitetakaan sitä ja niitä pitäisi niin kuin selittää vähän mulle, että miksi se tilanteessa ei niin kuin ihmiset niin kuin toimii jotenkin oudosti.